Saamaan aikaiseksi jotakin, joka herättää minussa itsessäni ensin jonkinlaisia tunteita, ja sitten mä menen sen mukaan. Mutta sitten jos siitä pitää tehdä jotain eteenpäin, että niinku toistaa sitä tai tehdä siitä oikeasti joku biisi, jonka suurin piirtein semmoisena pystyisi niinku aina toistamaan, niin sitten siellä jossain vaiheessa täytyy olla älyä myös mukana, niinku kun, jos sinne rakentaa jotain niissä rakenteissa. Ja se on mulle ollut aina älyttömän vaikeeta. Mun tekemistä on tuolla puolella hyvin ei-älyllistä. En tiedä, tässä maailmassa on niin paljon kaikkea, jotka yrittää älyllistää asioita, ja sitten se on useimmiten sieltä löytyy vaan semmoista soopaa takaa, että en mä tiedä. Ei älyä. Ja mikä mä nykyäänkin toivon, että mä pystyisin jollakin tavalla kommunikoimaan sen, että ei tarvi yrittää ymmärtää mitään. Siellä ei ole niinku mitään, mitä pitäisi ymmärtää. Siellä on ainoastaan toivottavasti asioita, jotka kommunikoi tunnetasolla ja koskettaa niinku myös muita kuin mua itteeni. Et se on se ainoa. Se on jotenkin se ainoa asia, että on niinku tarve äänen kautta tuoda julki jotain tunteita, jotain niin. Niin, se on se, niin se lähtökohta. Thank you.
voi toimia aivan samalla tavalla kuin joku mikä tahansa niin kuin musiikki siinä tilanteessa. Luo jonkun yhteisen tilan niiden ihmisten niin kuin keskelle ja kanssa, jotka on läsnä siellä. Ja mä tiedän, mun jutussa taas niin, kun mä mietin, että kuitenkin läsnäolo on varmaan, se on varmaan se kaikkein tärkein niin kuin asia. Että se on tärkeämpi kuin ääni. Että se läsnäolo, että siellä on oikeesti. Koska mä haluan myös, mä haluan jotenkin aistia ne ihmiset, mitä siellä on. Ja mä haluan, mä hirveän herkästi menen niin kuin lähelle sinne ihmisten sekaan aina pyörimään. Ja mä en tee sitä, mä en provosoi. Mä en yleensäkään, mä yritän niin kuin olla hellä. Ja sitä kautta luoda vaan niin kuin tilanteen, jossa uskaltaa olla. Jossa uskaltaa vaan kuunnella. Siinä tilanteessa kun on, jos tekee jotain, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Et jotenkin siinä se pitää se ajatustyö sen, tai painiminen sen epäuskon ja uskon ja epäluottamuksen ja luottamuksen välillä käydä ennen. Et sitä on vähän hankala ruveta käymään siinä tilanteessa. Koska ei sillä ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin olettaa, että ei ne ihmiset ole tullut sinne pakolla. Ne on tullut sinne, koska ne haluaa nyt nähdä tai kuulla tää, mitä sä teet. Ja sehän on niinku, ei ne, se on eniten, mitä ne voi antaa sulle, että ne on, että ne tuo itteensä läsnä sinne. Ja sit kun sä oot läsnä siellä, niin sit sinne voi tapahtua niinku. Jokainen yksittäinen esitys, niin se lähtee aina jollain tavalla se lähtee aina nollasta, vaikka oikeesti ei se tietenkään lähe. Koska mulla on takana koko ajan enemmän ja enemmän esityksiä, niin ne on siellä. Ja ne on mun mussa. Mut silti tilanne on aina niinku puhdas. Pitäis olla niinku puhdas pöytä. Ja sellainen niinku turhista luuloista vapaa. Et okei, nyt on tää tilanne, tää on uusi. Nyt pitää mennä tää kanssa. Eikä silloin ole mikään, että se joku taputellut sua selkää ja muuta, niin sillä ei mitään merkitystä. No. Mä myös luotan siihen, että vaikka niinku mulla on, yleisöt ovat todella naurettavan pieniä, niin mä myös luotan siihen, että jos mä teen semmoista juttua, mikä niinku mun mielestä tuntuu joltakin, niin aina löytyy joku muukin, josta sit, koska ei me niin yksilöllisiä olla, koska me ollaan ihmisiä. Et se on niinku ehkä se yhteisöllisin asia myös siellä, että on niinku, löytyy semmosia. En tiedä, miksi niitä pitäisi nimittää, mutta jotka niinku ymmärtää sillä taas tavallaan niinku tunteen kautta. Thank you.
jostain tulee joku juttu. Se voi tulla itsestä tai lukee tai joku sanoo. Ja sitten se jää niinku kutittamaan. Että tämä on vaan hyvä. Sitten ei ehkä välttämättä tapahdu mitään vähän aikaa. Sitten törmää siihen samaan juttuun jostakin toisaalta. Sitten toisaalta. Sitten mun pitää tehdä tästä jotakin. Sitten se niinku tulee, jos haluaa, niin sitähän näkee todisteita tai tällaisia merkkejä. Mä mielelläni näen aina merkkejä. Et nyt on tää enkeliteema vähän päällä, niin kun mä mietin niin kuin enkelimusiikkia. Niin enkeleitä joka puolella tällä hetkellä. Niitä on kaikissa, niitä on monissa paikoissa. Ja en tiedä, jostain ne leijuu aina. Sitten mä mietin tänä vuonna, niin kuin mä monelle sanon, että mä oon, ja ehkä nyt lähitulevaisuudessa enemmänkin, niin mua tekisi mieli, tai oikeasti yritän ajatella tekemisiä musiikkina. Että se olisi jotenkin sellainen, joka johtaisi jonnekin uusiin. Et ehkä sillä tavalla jotenkin tälle niin kuin äännelmä on tällä hetkellä pikkusen taka-alalla. On niin kuin enemmän tätä ehkä musan kautta ajattelua ja sitten on puhtaasti jotain niin kuin juttuja, mikä menee teatteriin, niin kuin teatteriosastolla. Ehkä nyt on nämä kaksi, jotka niin kuin hallitsit se äänelmä, se mitä kaikkea niin kuin nimitin silloin, mitä vanhenemisprojekti oli, mitä nämä pojat ja se on jollain tavalla takaa. Alalla, mutta mulla mä tunnen heti, kun mä rupean niistä niin kuin puhumaan tai miettimään niitä, niin mulla tulee ikävä niitä. Pitäisi tehdä jotain semmoistakin taas. Koska mä haluan ajatella, että niittenkin äänelmiinkin aika tulee vielä, koska mä en oo sanonut millään tällä viimeistä sanaani siellä vielä. Niitä, että ne on jäänyt se laji on mun osalta tällä hetkellä. Niin kuin ehkä voi ajatella, että se on vähän telakalla. Varikolla, mutta se on ilman muuta keski. Mutta mä luotan myös siihen, että aina tulee niinku mahdollisuuksia vastaan, jos osaa vaan nähdä ne, löytää ne. Niin, ja sitten aina miettiä, että mikä tähän sopisi. Se on ehkä se vastaus, että millä tavalla mä valitsen mun teemat. Että mä katon, yritän mennä niin kuin silmät ja korvat auki ja että mitä tulee vastaan. Ja niistä sitten tarttuu johonkin aina. Jostakin tulee sysäys. Ja sitten jos se sysäys jää kiinni, niin voin ajatella, että se on joku koukku, joka nappaa kiinni. Sitten se voi olla siinä vähän aikaa tai sitten sieltä alkaa heti tekemään tai... Mutta niin kuin yksi ihan hauska on toi urkupilli, minkä sä annoit mulle sillä joskus. Mulla oli se varmaan niin kuin vuosi ennen kuin mä ekan kerran edes niin kuin tein sillä mitään. Et se oli siellä, mutta ei ollut niin kuin, ei tullut oikeaa hetkeä käydä sen kiinni. Mä oon siis tehnyt pääasiassa akustisesti ilman mitään äänenvahvistuksia. Nyt on viimeisen niin kuin vuoden varin aikana ruvennut tekemään kokeiluja näille. Ja tääkin on hyvin vaatimatonta vieläkin. Mä en tee kummallisia asioita, mutta... Mut nekin on odottanut, vaikka mulla on tääkin mikki ollut 5 vuotta ainakin. Kyllä mä oon sitä käyttänyt vähän koko ajan, mutta sit se on ollut pitkin vuoden varmaan käyttämättäkin välillä. Siinä on aikansa. Aina. Ja sitten silloin, kun käyttää jotain, niin sitten joku toinen asia on hyllyllä. Mutta se on siellä, jos tarvii. Et voi olla, että sitä ei enää ikinä käytä. Ja sitten jotenkin mulla on se halu, että ei niinku, et tavaraa ei tarvi olla paljon. Että voi niinku ensin aloittaa sille, mitä mulla on. Sitten katsoa niitä. Sitten jos tarvii ostaa jotain muuta tai hankkia, niin sitten hankkii. Mutta ei tarvii ensin olla hirveät määrät, jotta voi ruveta tekemään mitään. Tosi vähän tarvii aluksi.
Se on ollut pikkusen taas silleen
tuntuu, että vähän niinku pinnallakin jotain pientä ollut, että dadaisteja ei ole unohdettu. Sieltä löytyy munkin edeltäjiä paljon. Sitten, joo, kyllä kyllä, mutta sitten mä tunnen myös, että dadaistit, voi olla, että mä nyt puhun ihan lööperiä. Mulle tulee yhtäkkiä sellainen olo, että ne oli kuitenkin aika älyllisiä kavereita niin kuin väliä. Siinä mä koin, että on jotenkin... Tai no ehkä mäkin olen sitten ihan hirveän älyllinen. Vaikka mä en niin ajattelekään, mä vierastan sitä sanaa jotenkin. Mä vähän kammun, koska mulle sehän tuli sellainen kuiva akateemisuus mieleen, mutta dadaistit taas ne... Vältti sen kuivan akateemisuuden karikot sillä tavalla niin kuin niillä järjettömillä tempauksilla, mikä ilman muuta mä allekirjoitan ja mä niin kuin... Koska mä haluan luottaa siihen, että se dadaismi on jotenkin semmoista myös kantaa mukana, että silloin tekijä ei suhtaudu itseensä liian vakavasti. Et toki on tosissaan ja tekee niin kuin niitä juttuja, mutta pystyy nauramaan itselleen. Koska mä haluan uskoa, että dadaistit myös pystyy nauramaan itselleen. Ne ei ollut, että jos joku ei nikannutkaan niitä, niin ne sitten sanoo, että mikä on hirveän helppoa. Sitten voi olla, okei, tämä ei ollut sun juttu. Me en lukee hakkaria kotiin. Fuck.
semmoisen, niin, niin. Menemättä siihen, että tämä meidän elinyhteiskuntamuoto ja muu niin mahdollistaa sen, että osa porukasta voi olla tällaisissa hyödyttävissä hommissa, niin kuin me, jotka ei tuota mitään. Mutta kun ehkä toivottavasti niin kuin joskus jotain oivalluksia ihmisille.